Hei baby, onks sulla lihaa? Nyt lähdetään ulvoa kolakuuta. Au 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 au! Kato, siellä on sattuna. Moi! Pitmatki. Anteeksi, mitä? Big Mac. Big Mac? Niin. Kerros tai mega? Ei, kun vaan ihan Big Mac. Big Mac hamburilainen. Niin. Meillä jo. Se on McDonaldsissa. Mitä? Eiks tän? Voi mä odottaa, jollei teillä on valmiina. Mihin se läks? Mä pysyn siitä lysiin. Näksä sitä vielä. No mistä sitä vielä? Otatko sä kerroksen tai megaan, kun meillä on Big Mackää, kun niitä on McDonaldsissa, tää on Hese. Haluatko teillä lihapiirakkaa? Ei. Mä haluaisin Big Mackin tai lihapiirakkaa kahden naakia. Joo, meillä ei oo kumpaakaan, mut mä en tiedä, onko se sit kerros saman tapana kuin se. No minäkään. Mimmonen juusto teillä? Juusto ei. Se on sellainen pien. Pien? Juustohampurilainen. Ei, mitä juustohampurilainen? Mimmonen juusto siinä on? Siis siinä täytyy olla cheddar juusto. Joo. Okei. Okay. Jos siinä on pien juusto, niin mä menen hakemaan jostain isompaa. Siis mä tarkoitin, että juustohampurilainen on pien hampurilainen. Aha. No entäs tuota... Mitä nämä nakerit maksaa? Mäkis vai? Niin, no en mä tiedä. Mä en tiedä mitään, mitä siellä on. No, voiko sä heittää Mac hymyyn, sä olet Mac piilokameras? Oikeesti mä ajattelin, että tän on pakko lähteä pilaa. Juustohampurilainen 1.2 noita. Ei vitsi. Kyllä mä olisin ennemminkin teidän nähnyt, et sä voi oikein. Mä ajattelin, et sä huomaa edes mitään erilaista, mä vittulen joka kerta kun mä käyn. Joo. Toi meni silti liian helposti. En mä viittinyt hennosta. Ei vitsi, mä ajattelin. Me jos tänne lähtee Mäkkiin tässä, kato sit niinku renkaat vinkuen. No perkele, me mennään sit Esburgeriin, jolle teillä on. Pien hetki. Kiitos. Missä sinä kävit tossa äsken? Tuvalla vai? Niin. Onko sulla omat eväät McDonaldsista? Ei oo kyllä. Kävi kertomassa hankalasta asiakkaasta. Aha. Sä kävit kielis multa. Oot sä sanonut kielikello. Niinpä. Ai ai. Niin, mä ajattelin, että jos sä kävit hakemaan omia eväitä, niin katsois, että otitko sä tänään Big Macin vai mitä sä otit töihin niin kuin eväksi, kun sä lähdet. Kyllä mä ihan täältä otin. Okei. Okay. Joo. Älä kato hakin uusaamasta ja päästetään muut asiakkaat. Joo, kyllä. Kiitti. Tulvina moi. Sisään. Moi. Joo, kiitti. Mä voin. Oh, yes. Se loppui siellä vähän. Mä oon tässä nyt tyttöjen keskellä pissalla. Pisu tuntuu hyvältä, joo. Jota helpottaa sillä, että on nyt ensin särki päätä ja sitten särki alapäätä ja kohta ei särki mistään. Mulla on nyt tämmöset sisäpiiritietoja käskettiin kysyä, että onks sun hyvät kraanat? Kraanat, oo. Oh, mä oon himokraana. Himokraana! Joo. No voi mä vähän valoittaa. Liittyykö se tuon punaisen paita jotenkin? Se liittyy tähän punaisen paitaan. Niin, punainen paita sekin. Mikä se kraana homma niinku on? Se niinku kertoo näistä, kato. Kana tsika niin. Ne kertoo näistä kaiken. Et sun kraanat on tuolla vai? Ei. Ei siis. Meikällä on niinku siellä pianossa näkyy kameras. On se. Jee. Kerropa Make vähän. En mä pysty kertomaan elämästä. Ääni viitti. You can run, but you can't hide. Meillä on isot zoomit asia. Mä vähän katsoisin noin. Mikä meininki tuolla? Niin, hyvä meissä. No en mä tiedä. Kraanoja isänästä mä nyt tässä kerron vaan. Tää on opettanut, et... Tämä opettanut, jaa lihapiirakka. Milla, eikö mä opetin sua, et millä nää tissin roikkuu. Katso. Niin, kyllä ne roikkuu. Se on ihan jees. Ei muuta kuin hanat auki. Tää on opee sisäksis. Hanat auki! Ootko juonut koskaan suoraan hanasta? Ei se ole niinku omasta hanasta juonut, mutta no... En tiedä kyllä. Oma ei ainakaan muistu mieleen.
Oma hana. Mistäkö se johtuu? Se on aika tiukkaa tavaraa, mitä sieltä hanasta tulee. Niin. Käy päälle sekin rotta, ihme. Meni sitä kioski nyt kiinni. Tähän aikaan. Se nyt veitsi sun rahat ja sahkat jäi sisällä. Ei jää, kyllä ne sieltä tulee. Mä käyn ikkunan läpi muuta. Ei näy myyäkään enää missä. Morjens! Mitäs sun iltaas kuuluu? Ei paskempaa. Niin. Mitäs tota noin hirveetä mössöä sulla olis? Tää? Mitäs hirveetä mössöä sulla olis nälkäisille pojille? Mikä on hirveet mössö? Semmosta jotain, mikä on mahdollisimman raspaista, täyttävää ja epäterveellistä ja hinnaltaan hyvin halpaa. Eikä olla kaikkea se. Niin. Sitä varmaan mä kysynkin, mitä hirveetä mössöä kaikkea sulla siellä on? Ja sun mustakala on. Mitä? On sun mustakala. Äyriäisi. Katkarapu. Mitä mereeläviä? Ei. Tää on grilli, herra jestas. Vai tähtää burgeripaketti? Onko se kiitarit tai muu merkkipäivä? Syöt heti. Joo. Ei juhlita mitään. Eikä se ole niin kauhean yllätys, mitä siellä paketissa tulee. Hei, touhu Peppu. Niin monta kebab hot dogoi. Mitäs? Välitä. Hei, mä voisin ottaa se kebab hot dogi tulitikuilla. Mitä on sitten kurkeri? Kaikki. Kaikki. Jätä se mun hodarin kanssa jotain. Joo. Kumpi? Ihan kumpi vaan. Hyvin vastauksia hei. Joo. Joo. Mikä majoneesi? Paras ja halvin. Ei kun kallein, kun ne sisältyy hintaan. Aivan joo. Pistä niitä kaikki, pistä niitä kaikki, pistä niitä kaikki. Mitä kaikkea sulla on? No toi on hodari. Välitä mulle. Niin, välitä sinne päin. Noniin, kiitti. Ole hyppä. Välitä eteenpäin. Kiitti! Joo. Tulitikuilla. Joo. Kebab hot dog, tulitikuilla, tulina ja mieto. Kuuhen aina. Herra paavi. Nyt on tosi kyseessä. Joo. Syöksä sitä heti? En mä tiedä. Mihin aikaa sä pääsit töistä? Jos me... Kahden jälkeen. Ai jaa. Tuut sä mun kanssa iltapalalle. Sä et saa mitään alusta. Enkö? Sä nyt pärjätä sillä. Näin. Oot sä hankala ihminen. Mukavia helppoja asiakkaat tulla piipahtamaan. Tästä riittänyt mihinkään. Voi pelkkä tuhnu. Nyt se ui majoneeseissa hommassa. Näin. Kiitos. Ja onneksi olkoon, sä olet päässyt piilokameraan. Kiitos ja hei. Oi vittu, mä majoneesit pitkin housuja. Mä voin ajaa. Paina kaasu. Mennään. Tuleeks sä pitää? Noni. Kohta kysy sun pää. Pysy poissa. Kukkupee. Miten sairastuumari? Me unohdettiin se piilokives homma, niinku tää on nyt sä oot kamerassa. Et sä oo enää piilokamerassa. Ei, se on piilossa. Siksi. Mikä tää juttu on? Tää on tosi TV. Mikä on? Hei onks sun semmosia syöpäkärryleitä? Ei. Mikä tää juttu on? Pois se kamera. Tää yksityisalue, että tästä tänne päin, täällä saa kuvata. Eikä se oo, mikä tää juttu on? Hei anna tupakkaa. Mikä tupakkaa? Semmonen Sitä... 3 euron tupakka. 3 euron tupakka. 3 euron tupakka. Onks sun siis niin smartti? Iso? Joo. Mikä? Mistä semmonen? Punainen, vihreä. Juu, punainen. Punainen. Onks sun vaaleanpunasta? Tää? Onks sun vaaleanpunasta? Äläks? Mikä tää juttu on? Mikä juttu? Tää, miksi tätä ei tuota saa näyttää? No, sinultahan se juttu tulee tässä vaiheessa. Mikä tuu? Ei, no hei 3 eikä. Nyt sun täytyy kaivaa. Niin. Mikä? Menekö tää johonkin? Se sai muuten puhelin. Joo. Toi. Niin. Niin. Kertokaa. Mä kuuntelen. Niin. Mitä on tämmönen niinku... Mitä sä haluat kuulla? Niin. Totuuden. Niin mitä?
Niin, kato, mulla ei lause kesken, odotan nyt, kato. Matka. No mä olin ihan pulassa tässä, eihän sen, no nyt se kuulee taas. Missä sä äsken olit? Mennä tänne noin... Mä vastaan puhelina. Menny. You've been asked. Kirveetä mössö, toi grilliruoka. Nyt tänään helvetin kivitään vielä nopeampaa himaa tekee nuudeleita. Tulin vai mietsä? No tulinen! Moi. Tossa on ompelukoneita. Mennään kattoo niitä. Terve. Haluatko myydä kameralle ompelukone? No, mikä siinä? No, mitäs sulla on täällä kaikki? Sulla on vähän vanhanäköistä kalustoa. Niin... Tiedätkö vaihtokaupat, jos opetat meidän tompeleja, niin me opetetaan sitten käyttää tietokoneita. Sopi. Oikein mainio. Kommeli. Sä itse ommelut ton piposta tommosen koneen kanssa vai millain? Ennen vaan tää pipo on tehty neulekoneella. Just just. Mut se on kumminkin itse tehty. No, mä oon tehnyt sitä 38 vuotta. Mä en edes niin vanha. Minä aloitin hyvin nuorena. Hyvin nuorena. Oliko silloin sähköt jo? Muistan, kun sähköt tuli kotikylään, niin tuli sähköt. Löysin yhden sähkön meidän rahapussiin, jossa oli 3 kuukauden palkka seteleihin. Big Mac, kun niitä on McDonald'sia, se on Hese.